Alright, tervetuloa taas tänne Amnesia-maailmaan ja olemme pelaamassa Tainted Prison Lakea. Episode 2. Ja toinen kamera. En tiedä mihin se näyttää tällä hetkellä. Kanssa johonkin päin näyttää. Suunta on ainakin oikea. Alright. Elikkä hypättiin tossa tiimijaksossa ton yli tossa, ne melkein kuoltiin sinne, niin alright, hypätään tästä tänne eteenpäin, tossa joku tämmönen juttu, mennään tänne, katsoo onko tää ovi oikein, ei oo, se on lukossa, onko tämä lukossa, sinne päästiin Prison Westerin vinkiin, mentiin sinne niin, badadadau, oho, kamera, ei mene, kun se oli mikki, joka rähti äsken melkein, alright, me ollaan täällä, tossa on öljy, on tässä kahvia. Tänään on perjantai 13, erittäin hienoa, juostaan eteenpäin. Tuleeko täältä mörköä pistää mikkiin? Vähän tuolle pörisi ehkä vähän sen kun koskin mikkiin. Siinä on jotain häikkää tällä hetkellä. Mennään tänne näin. Täällä ei ole mitään. Täällä on valoa hirveästi. Nyt tuli valkoista. Täällä on hirveästi vankeja. Alright. Is there no way to escape this place? Not unless the doors are open. And if they are, then the servants will take care of it. Alright. Servantit pistää turppaan vankeen, jos ne lähtee karkuun. Mihinkäpä me mennään? Tultiin tuolta, mennään tänne oikealle, täällä on valoa. Siinä on torcha, siellä on katossa reikiä ehkä joskus. Mikäs paikka tämä on? Joku pimeä paikka. Mitäs täällä on jotain valkoista pölyä lentelee? Tuolla joku valo. Tämä oli ansa. Täällä ei ole mitään. Umpikuja, menemme takaisin. Alright. Pistääs toi lanterni kiinni, koska täällä on valoa. Kivasti on palannut noi torchit täällä vuosisatoja. Ei mitään. Hyvä, että palaa. Nähdään jotain. Tulisikohan tässä jaksossa joku örkki vastaan? Tässä tulee ihan selkeästi. Tää on sen näköinen. Tämmönen näin. Ei tuu ketään muuhun makkaata. Siinä on kynttilä. Joo, tää on hyvä. Turtles-huone. Lies, but a walking shadow. noin. Hyvä juttu. Täällä on pimeet. Täällä on hirveen pimeet. Pistää lanterin päälle. Joo, on putki. Vähän ruosteessa. Mihinkä se johtaa? Shh. Mitä hätää? Onks mun... Ei, joo. Joo, mennä tänne. Täällä on rotta. Täällä on rotta! Muita rotta tietää! Onko sillä siellä joku kolo, mihin sä meet kohta? Ei oo koloja sillä. Se on ihan paniikissa. Nyt se lähti karkuun sinne. Kuka täällä örissö? Oh-oh. Käydä kattoo. Mitäs tossa? Öljy. Jotain sahataan nyt. Kuka tää sahailee? Käydä tsiika. Ei täällä kukaan. Ääni mä kuuluu. Siinä on joku äkin äijä tommonen. Torso. Otan tossa tommonen. Saadaanko täältä jotain siistiä? No ei saada, kun se aukee. Jumakautta. Siinä on taas vedetty sahalla joku palasiksi. Mikäs tuolla? Lamppu. Onko täällä mitään? On tää saha. Ei heiltä saha mukaan, mennään pois. Onko tää putkes jotain? Putki oli tyhjä. Hyvä juttu. Nenäni kutitti. Alright. Onko mulla öljyä paljon vielä? Oha, mulla pistää sitä lisää. No niin, täällä on ovi auki. Kukas täällä on täällä Iron Maiden? Nyt tulee selkeästi joku. Tulisko? Täällä on joku. Avata se. Ei ollut kukaan siellä. Siellä voisi olla tonttuja. Joo, ei ollut tonttuja siellä. Tonne kyllä vielä tommonen verivana. Sieltä joku lähtenyt karkuun. Vähän tylsiä huoneita, kun ei ketään täällä. Kaikki kaverit lähtenyt jonnekin. Hetkinen. Täällä ei ole käyty. Se on lukos. No ei sen mennä sit vissiin. Alright. Mennään tänne. Sekin on lukos. Oh my god, kaikki on lukos. Miksi on? Kuka siellä on? Siinä on lukko. Mitä mä sais mä pelastaa sut sieltä? Olisko mulla jotain? Ei oo mitään. Se on hirveä tommonen munalukko, en mä saa sitä auki. Minä menen pois.
Joo, täällä ei ollut mitään. Turha paikka. Putkiakin seurattiin ja ne meni vaan seinään. Alright. Hyvä juttu. Täällä oli vaan Mr. Rotteja. Silläkään ei ollut mitään asiaa. Mennäänpä West Wingiin. Joo, kai se kamera jotain tekee. Kyllä siinäkin kuin valoa. Hyvä. Joo, tuolla ollaan. Mikähän vaikka toi on? En tiiä. Tuolla ollaan käyty. Täältä tultiin. Päästäkö me jonnekin muualle täältä? En mitään, että mihinkään päästä. What the fuck? Hypätäkö alas? Päästäkö me alas hyppää? Hei, päästä. Tuossa on se kun nartsa. What the hell? Tota noin. Olemme nyt molemmat paikat käynyt jo. Eikä täältä pääsy mihinkään. Täällä me niinku tultiin. Mä sinne haluun. Fuck. No mennäänpä takaisin johonkin päin. Jossain sale joku. Salainen vipu. Secret lever. Tuolla käytiin. Se on ihan turha paikka. Tästä ei pääse hyppää alas. Käydäpä vielä täällä. Mitä et vaan päästä tänne yläkertaan? Mikäs sehän tänne tossa oli? Siinä on seinä. Vähän siistiä. Mitäs nyt, saatana? Mikäs tossa? Ei mikään. En mä nyt tänne halua takaisin. Ei se ollut mitään. Onko mulla tuo? Ei täälläkään mitään. Very cool. Joku työkalu selkeästi pitää löytää jostain. Minä aivastan kohta. No, juostaanpä tänne. Käydään katsomaan sitä umpikujaa, jos siellä on sitä siistiä. Veikkaan vaan, että siellä ei ole mitään siistiä. Tai sitten koskaan tiedä, että se olisi tullut jotain. Täällä on seinät. Olisiko joku salainen nappi jossain? Joo. Tää on kyllä vähän erikoinen tämmönen pölyvana tässä näin. Se on ihan selkeä kuin tommonen joo. Kyllä vaan. Siinä olisi kiviä. Ei tommoset kiveä saas taskuun. Sillä voisi humauttaa sitä lukkoa. Ei väkisi. Mennään takaisin jonnekin päin. Oliko tossa joku? Ei. Näin vain näkyjä. Se ei ole mitään uutta. Oho. Okei. Tuolla ollaan käyty. No mennäänpä takaisin tänne katsoa, jos löytyisi taas siistiä. Niin siinä olisi toinenkin ovi. Joo, aivan. Niitä oli kolme ovea täällä näin. Cool. Miles to go before I sleep. Käydäs täällä. Joo. Storage. Sieltä voi löytyä taas siistiä. Toivottavasti. Kuusi avainta ja örkkipörkki. Örkkipörkki, koska aika kova tässä vaiheessa elämää. Oh, fuck. Oh, shit. Nyt on pimeet. Ei helvet, pistä lanterni kiinni ja vielä pimeämpää. Mennään tänne ylös. No niin, siihen loppu meidän öljyt. Vähän siisti, se loppu kokonaan, niin ei enää mitään. Enää ikinä. Tulee kovin pimeetä. Yllättäen. Pitää katsoa juostani. Ui saatana. Mennään tonne. Onks täällä jotain? Ei, tää on vaan kun tämmönen. Joo, mennään tän takaisin.
tänne näin. Kukkuluuru. Mitäs nyt tapahtuu? En tiiä. Olisiko täällä öljyä? Aika heikko storagehuone. Saatanut pari laatikkoa ja jotain vaatteita lattiaan. Tuolla on Tinderboxi. Eka tässä. Ui helvetti. Vähän mahtavaa. Siinä on joku pimeä ovi. Ei mennä sinne. Joo, tonne mennään kohta. Käydäänkö täällä? Täältä tulee jotain sinistä valoa. Mikäs tässä on? Avain. Pari Tinderiä. Joku säilyttää kiviä. Vähän seis ne. Jumakaata. Kyllä mäkin säilyttäisin, jos tämmönen varasto olisi. Pistäisin isoja kiviä ja maalaisin ne punaiseksi. No sitten jotain lohikärmien munia. Kyllä. Löytyykö täältä muuta? Mikä se avain oli? Mitä? Aha. Will you find the door? Ehkä. Ehkä. Mä halusin nyt öljyä. En mene tonne vielä. Kerro katso täällä. Joo, täällä on hyvän näköistä. Ah, nyt joku öljyä. Kohta varmaan huudata. Ui saatana, nyt on hirveä musiikki. Mä jännittää. Ei jännitä. Tää ruukut rikkini. Mistä toi? Ei pistetäkään. Onks tää muuta? Tuot tulee pölyä katosta. Oh shit. Joku on yläkerrasta kävelee siellä raskoin jonoin. What? Mä rynäät. Antakaa mulle vähän öljyä. Ois vähän siistiä. Kato, lähti lentoon. Vähän makeeta. Täällä ei muuta. Hui saatana! Ei perkele, kun tuli tommonen Renarin mies tänne. Joo, kyllä vaan mennään eteenpäin. Ottaa sen pää mukaan. Se oli päämies. Onko täällä ketään? Shut up, ovi! Tuleeko sieltä joku? Käydä kattoo. Kuka siellä on? Kuka täällä on? Kukkuu. Ei saatana, varmaan mennä tuonne sitä ovi kiinni, mennä karkuun. Käydä kattoo tää ovi. Joo, save point. Nyt he hierotaan sitä, saatana. Hirvee ritarimies, muut loppu niitä öljykot. Ei nähä mitään. Wow, tossa on hieno varjo. Se on niinku silmä silmän enää sua, sieltä tulee kuin Jorma. Ei saatana 16. Lähä riehu siellä. Alright. Rupesin ihaleen varjoon, niin sieltä joku rupee riehu. Helvetti. Kuka tää paukuttaa oveen? Aha, älähän nyt pijää sitä oveekin. Minähän tulee sinne vaikka mitä olisi. Kuka täällä riehoo? Ei kuka. Jumakaata. Ihan tyhjä huone. Kaikki on hävinnyt. Olisiko tää mulle jotain? Ei, se on vaan tyhjä tämmönen. Hei, nyt tota öljyä. Tilaukseen. 118524 puhelinnumero, josta saa öljyä tilattu. Alright. Mikäs saatana toi hämähäkki? Ei varmaan mennä sinne. Katsotaan, onks täällä öljyä. Ei oo, voi helvetti, kohta tulee pimeetä. Tossa on Tinderi. Nami nami. Ei auta meitä. Mennään tänne hämähäkkiin, onks? Älähän minuun syö. Joo, parleeri tulee dead blush noin. Hyvä. No, nyt tuli pimeetä. Hyvä juttu. Nähdään taas saatana helvetisti. No, right, no mennäänpä tänne. Missähän me ollaan? En mä tiedä, onko pimeä paikka. Joo, hyvä. Siinä on Tinderi. Very cool. Oot varmaan kuolla. Joo. Joo, joku itkee. Kukkuu. Joo, nyt tulee kuolema. Tsiikat, katso, se on verinen tämmönen rätti. Verinen mekko. Joo, lailu menkat. Hierotaan sitä. I remember this dress. Okei, jollain oli hauskaa. Juhu, nyt nähdään. What? Mikä siinä luki? Jotain lukee. Mead. Red. Olisiko täällä öljyä? Ei ole. Öljyt on viety pois. Kukaan ei halua minun antaa öljyä. Täältä päästä johonkin. Ei helvetti, jos kohta tulee joku, niin minä huon.
En edes huua. Shit, täältä päästä johonkin. Tää mitä yritti olla äsken? Tää oli ku ovi. Onko tää se on mesta, missä kurja on? Ei, täällä ei oo mitään. Eiku tän tultiin. Tutkittiin mitään kokonaan. Onko täällä vielä jotain? Oliko sitä ylhäällä käyty? Eiku siellä mitä yritti tulla? What? Tuolla on joku ovi. Älähän pidä kiistä. Täällä ei oo käyty. Joo, täällä on hirveesti kaikki. Hyvät käytiin. Lappu, joku tämmönen. Container. I recently finished my experiment with the liquid okay. acid. Now I can easily gain the liquid acid just by mixing water with some other chemicals. No, se ei. Leonard told me that acidum agua. Pitäis laita semmonen. I think my latest project. Aha, pitää mennä sinne alakertaan takaisin. Mikäs toi on? Olisiko sulla mulle öljy täällä? Onko siihen mitään? Ei. Jumakautta, minä en näe mitään, jos tänne on mulle öljyä. Torakoita lattialla. Hyvä. Mistäs me päästiin sinne alakertaan? Mitäs siinä luki? Se wet. Wetta oli siinä. Siinä wetta. Water ja water. Joo, se on se alakerras. Mistähän me sinne päästiin? Jostain täältä. Joo, täältä. Päästään johonkin. Käydään chiika. Pihalla on valosa. Siellä on kyllä hirveen pimeätä äsken, kun me tultiin tänne. Meadi, meadi. Tässä on jotain salaista. Joo, se on toi yksi. Nimetön mesta juttu. Cannot use this way. No hyvä juttu. Kokeillaan tohon, jos saataisiin siitä vähän verta. Ei toimi. No siinä on asidioadiolakoa. Missä se lukko? Okei. Okay. Empty container. En pysty käyttämään. Alright! Very cool. Kokeillaan vielä kerran. Ei toimi noin. Pistä tämmönen näin. Kokeillaan vielä tohon noin. Ei toimi. Fuckinakki. Kokeillaan tohon. Ei, en mä sitä haluaiskaan. Joo, hyvä. Hyvä juttu. Mitähän sä skriivas sinne? Joo. Ah, me voi perseen sataa vettu, hyvä. Cool, ois pitäisi sitä vettä näköjään ottaa, eikä käydä hakea. Olisiko tässä? Ei oo mitään siinä. Siinä on jotain. Viini, ei sitä ota. Otetaanko vähän vettä? Ei oteta! Otetaanko tosta? No voi, Mooses. Siinä ei oo mitään. Mitenkään noista saa sen, saatana? No tossa on kyllä tommonen täppi. Minä voisin tästä ottaa vähän vettä. Mutta ei nyt näköjään oteta. Siinä on viini. Mitähän tässä on? Siinä ei oo mitään. Alright. Cannot use this item this way. Very cool. Ai, kukas tää löyri se? Ai, kuka? No voi helvetti. Ui helvetti, kattoko mitä mä löysin. Ui slattana. Nyt on valossa, vähän siisti. Täällä on lisää Tinderia, vähän mahtavaa. Joku taas kävelee jossain tuolla yläkerrassa. Saadaanko tästä? No ei saa, kun siinä on täppi. En tota haluais kantaa viiniä. Joo. Ei hitto. Pistetään episode tähän näin. Katsotaan ensi jaksossa, mitä siellä tapahtuu. Minä tässä yritän pähkäillä, miten mä saan ton noin. Jotain joo.
Hyvä. Nähdään seuraavassa jaksossa. Ja sillä moro moro.